Filtsen sen sääasema on varustettu kahdeksalla eri anturilla. Ensimmäinen on sääaseman päällä oleva tuulen nopeusanturi. Aurinkosuojakotelossa on kolme erilaista anturia: ilmanpaine, ilman lämpötila ja ilman kosteus. Ja jos seuraamme johtoa putkea pitkin, löydämme maaperän lämpötilaanturin. Tämä on suppilo, jonka kautta sade pääsee sademittariin. Kaksi viimeistä anturia ovat yhdistetty UV- ja luksianturi. Sääasema mittaa kaikilla kahdeksalla anturilla ja lähettää tiedot 10 minuutin välein tilillesi tämän yhdistetyn GSM- ja GPS-moduulin kautta. Sääasema päivittää sijaintinsa päivittäin GPSn avulla. Sääaseman sivulla on aurinkopaneelilla latautuva akku. Katsotaan nyt mobiilisovellusta. Tässä näemme luettelon sääasemistamme. Tästä näkymästä voit saada nopean yleiskuvan kaikkien sääasemiesi viimeisimmistä säälukemista. Sääaseman napsauttaminen näyttää tämän sääaseman historiatiedot. Täältä näet kaikki sääaseman aktivoimisen jälkeen mitatut säätiedot. Analyysikohdasta näet sääaseman tietojen perusteella lasketut analyysit. Analyysit auttavat sinua päättämään, milloin on paras kylvöaika, milloin eri tuholaiset ovat aktiivisia pellolla ja missä kasvuasteessa viljelykasvisi ovat. Tämä on sääasema, ja jos seuraamme johtoa, löydämme maaperän lämpötila-anturin. Tämä anturi mittaa maaperän lämpötilan ja lähettää tiedot 10 minuutin välein suoraan Fieldsen sovellukseesi. Maaperän tarkan lämpötilatiedon avulla voit antaa siemenille parhaat mahdolliset itämisolosuhteet, koska voit ajoittaa kylvön tarkasti tietäessäsi maaperän lämpötilan. Näin et kylvä liian aikaisin tai liian myöhään ja voit varmistaa, että sadot eivät menetä tärkeitä kasvupäiviä. Ja nyt lyhyt katsaus Tanskan johtavilta agronomeilta, jotka jakavat sinulle muutamia kylvökokemuksia vuodelta 2020. Sivun vasemmanpuoleisen kuvan ohra kylvettiin kaksi päivää oikeanpuoleisen kuvan ohraa aiemmin. Tästä nähdään, että ensin kylvetty ohra kasvaa huonommin. Tämä johtuu siitä, että maaperä oli kylmä ja ensimmäiset siemenet kylvettiin liian kylmään maahan liian pitkäksi aikaa ennen itämistä. Siksi tämä ohra on menettänyt kasvutehonsa ja elinvoimansa. Tarkemmin katsottuna ero on ilmeinen. Katsotaanpa nyt sovelluksen luetteloa sääasemista, josta voimme nopeasti nähdä maaperän lämpötilan. Kun napsautamme sääasemaa, näemme maaperän lämpötilan historiatiedot sääaseman asentamisesta lähtien. Tämä on Fieldsensen sääasema ja tämä on tuulennopeusanturi. Tämä anturi mittaa keskimääräisen tuulennopeuden ja tuulen puuskat kahden metrin korkeudessa ja lähettää tiedot 10 minuutin välein suoraan fieldsense tilillesi. Näin voit seurata tuulen nopeutta helposti. Kun tiedät peltoisi tarkan tuulennopeuden, voit varmistaa, että valmiste osuu tavoiteltuun kohteeseen eikä tuuli puhalla sitä muualle. Koska sovellus on aina ulottuvilla se älypuhelimen tai tabletin kautta voit seurata tuulen nopeutta helposti myös traktoristasi. Monet asiakkaistamme ovat kertoneet meille tarinoita siitä, kuinka he aikoivat nousta neljältä aamulla lähteäkseen ruiskuttamaan pelloilleen. He katsoivat ulos ja huomasivat, että ei tuule. Sitten he valmistelivat tankkiseoksen ja ajoivat 20 kilometrin päähän pelloilleen, vain huomatakseen, että tuulta on liikaa ruiskutukseen. Tämä on ajan ja polttoaineen tuhlausta, mikä voidaan välttää pellolta saatavilla säätiedoilla. Tässä on sovellus. Ensimmäisenä näemme peltoisi viimeisimmän keskimääräisen tuulennopeuden ja tuulenpuuskat. Jos napsautamme tätä sääasemaa, voimme nähdä tuulennopeuden historiatiedot. Tämä on sääasema ja tämä suppilo kerää sateita. Sääasema lähettää sinulle sadepäivityksiä 10 minuutin välein suoraan Fieldsen sovellukseesi, mikä varmistaa, että olet aina tietoinen sademääristä. Näiden lukemien avulla voit aina nähdä, kuinka kosteaa on ollut. Mittaukset näyttävät sinulle tämänhetkiset olosuhteet, ja historiatietojen avulla voit nähdä koko säähistorian, joten voit arvioida, ovatko viljelykasvit saaneet riittävästi vettä kasvukauden aikana. Monilla asiakkaista oli aiemmin maatiloillaan yksinkertaisia rautakaupoista saatavia sademittareita, mutta he olivat kyllästyneitä niiden manuaaliseen tyhjentämiseen ja muistiinpanojen kirjoittamiseen. Joskus niitä ei ollut edes mahdollista tyhjentää, koska he eivät olleet tilalla. Wilsonsen sen sääaseman ansiosta voit unohtaa tämän. Joten tarkastellaan nyt sääasemien luetteloa. Täällä näemme, että sateen logo on sininen, mikä tarkoittaa, että pelloilla on satanut viimeisen tunnin aikana. Vierestä näemme, kuinka paljon viimeisen 24 tunnin aikana on satanut. Jos napsautamme sääasemaa, näemme sademäärän historiatiedot sadeaseman aktivoinnista alkaen. Tämä on sääasema, ja tämän säteilysojuksen sisällä on ilmanlämpötila-anturi, jonka mittauslukemien avulla laskemme lämpösumman. Lämpösumman laskentaa käytetään erilaisissa tuholaisanalyyseissä, jotka löytyvät sovelluksesta jokaisen sääaseman kohdalta. Eri tuholaisuhkien tieteellisten tietojen ja agronomisten mallien perusteella näet sovelluksessa joko punaisen, keltaisen tai vihreän uhkatason joka auttaa sinua päättämään parhaan ajankohdan kasvinsuojeluun ja tuhohyönteisten torjuntaan. Toisin sanoen analyysit antavat sinulle ohjeet siitä, milloin eri tuholaiset ovat aktiivisia pelloillasi. Näin voit ryhtyä asianmukaisiin toimiin niitä vastaan, ennen kuin on liian myöhäistä. Täällä näemme luettelon sääasemistamme, joissa voimme nähdä viimeisimmät mitatut säätiedot. Jos napsautamme sääasemaa, näemme tämän sääaseman historiatiedot. Jos napsautamme ruudun alaosassa olevaa Analyysi-painiketta, näemme tämän sääaseman saatavilla olevat analyysit. Kuten voimme tästä nähdä, kaalikärpästen analyysi on vihreä. Kaaviosta voimme nähdä, kuinka kaalikärpäsen eri sukupolvet ovat kehittyneet tämän kauden aikana. Analyysit lasketaan sääaseman hyperpaikallisten säätietojen perusteella. Tämä on sääasema. Sadonkorjun aikaan ilmankosteusanturi on yksi parhaista ystävistäsi. Peltojen tarkkojen ilmankosteustietojen ansiosta voit suorittaa sadonkorjun optimaalisimpaan aikaan, sillä voit arvioida, ovatko pellot tai kasvit liian märkiä. Tämän ansiosta voit myös säästää kustannuksia, jotka käytät sadon kuivattamiseen. Monet asiakkaamme kertoivat meille olevansa iloisia voidessaan seurata ilmankosteutta sadonkorjun yhteydessä koska heidän ei tarvitse ajaa puimuria pelloilleen, vain huomatakseen, että olosuhteet eivät sovellu puintiin. Sen sijaan he voivat tarkistaa kotoa, ovatko sääolosuhteet sopivat. Tämän ansiosta heidän ei tarvitse tuhlata arvokasta aikaa ja polttoainetta sadonkorjun yhteydessä. Tässä on mobiilisovelluksen luettelo sääasemista. Tämän kosteussymbolin vasemmalla puolella olevasta numerosta voimme nopeasti nähdä, mikä ilmankosteus on juuri nyt. Jos napsautamme sääasemaa, voimme nopeasti nähdä ilmankosteuden historiatiedot sääaseman aktivoinnista alkaen. Tämä on sääasema ja tämä antenni lähettää sinulle säätietoja 10 minuutin välein suoraan FieldSense-sovellukseesi. Sääasema ottaa hyperpaikallisia lukemia. Tämä tarkoittaa sitä, että saat säätietoja sääaseman sijoituspaikasta, Eli pelloiltasi. Sääasema on erittäin helposti siirreltävä ja sen paikkaa voi vaihdella mielin määrin. Siinä on sisäänrakennettu GPS, joka varmistaa, että voit aina seurata sen sijaintia. Sääasema mittaa tietoja kahden metrin korkeudessa, mikä on suuri parannus verrattuna eri säälaitosten mittauksiin, jotka mittaavat tietoja kymmenen metrin korkeudesta eivätkä siten kuvaa peltoisi todellisia sääolosuhteita. Monet asiakkaistamme ovat kertoneet meille, että he yllättyivät nähdessään, kuinka paikallisia sateet voivat olla. Jos peltojen yllä on pilvirykelmä, jossakin tapauksissa sademäärä on kaksinkertainen verrattuna tilalla mitattuun sademäärään. Siksi jotkut asiakkaistamme havaitsivat, että heidän ei tarvitse aloittaa kastelua, koska viljelykasvit olivat saaneet runsaasti vettä. Muissa tilanteissa tiedot antoivat heille mahdollisuuden priorisoida kastelua eri tavalla, koska he näkivät tarkalleen, kuinka paljon vettä viljelykset olivat saaneet. Asiakkaat ovat myös kertoneet, kuinka käyttäjäystävällinen ystävällinen mobiilisovelluksemme on. Et tarvitse sovelluksen käyttöön edes IT-sovellusajokorttia. Se avautuu nopeasti ja saat nopeasti yleiskuvan viimeksi mitatuista säätiedoista. Tämä on sääasema, johon on kiinnitetty paljon erilaisia antureita. Ne altistuvat peltoaukeilla erilaisille asioille, kuten korkeille lämpötiloille, pakkasille, suurille sademäärille, hyönteisille ja ehkä jopa linnuille ja muille eläimille. Tämä tarkoittaa, että sääasemaan kohdistuu monia eri asioita. Tämän vuoksi on kätevää vuokrata sääasema, jotta sinun ei tarvitse huolehtia sen mahdollisista korjauskustannuksista. Kiireisinä päivinä, jolloin koneita, työkaluja ja järjestelmiä on huollettava, helpottaa, että voit vain soittaa meille, jos olet epävarma jostakin tai sinulla on kysyttävää sääasemastasi. Mikäli sääasemassasi on ongelmia, varmistamme, että se ratkaistaan mahdollisimman nopeasti. Jos ongelmaa ei voida ratkaista toimistoltamme käsin, varmistamme, että sääasemasi korvataan uudella, jotta voit palata vastaanottamaan hyperpaikallisia säätietoja pelloilta. Tämä on sääasema ja tämä pyöreä moduuli päivittää sääasemien säätiedot 10 minuutin välein. Kaikki tiedot lähetetään suoraan filsen sovellukseen jonka voit ladata kaikille Android- ja iOS-laitteillesi. Tämä tarkoittaa, että pääset aina käsiksi säätietoihisi älypuhelimestasi ja näet, millainen sää pellollasi on. Luultavasti tiedät kiireen tunteen työhuippujen aikaan, kun pellolla on paljon tehtävää eikä sinulla ole aikaa tehdä kaikkea. Tuntuu, että et voi lähteä juhliin tai edes käydä ruokakaupassa, koska odotat vain sopivia sääolosuhteita kasvinsuojeluun tai sadonkorjuuseen. Pilsensen sääseman kanssa tämä on historiaa, koska pellollasi on aina ylimääräinen silmä. Muutamassa sekunnissa pääset ajan tasalle monista eri tekijöistä, kuten tuulen nopeudesta, ilman kosteudesta ja sateista. Jatkuvasti pelloilla toiminnassa oleva ylimääräinen silmä säästää aikaa, koska näet peltojen sisäolosuhteet kotoasi käsin. Voit myös tarkastella historiatietoja millainen sää oli kylvön tai ruiskutuksen aikaan, olisitko voinut tehdä jotain toisin vai olivatko sääolosuhteet optimaalisia. Tarkastellaan nyt mobiilisovelluksesta, kuinka helppoa on saada yhteenveto peltojesi sääolosuhteista. Tässä voimme nähdä viimeisen 10 minuutin aikana mitatut tiedot kaikista eri antureista, lukuun ottamatta viimeisten 24 tunnin aikana mitattua sademäärää. Jos napsautamme sääasemaa, voimme nähdä kaikkien antureiden historiatiedot. Näin voit palata takaisin ja nähdä sääolosuhteet päivinä, jolloin teit tiettyjä tehtäviä, kuten kylvit tai ruiskutit. Tämä on sääasema, joka lähettää sinulle päivityksiä peltojesi sääolosuhteista 10 minuutin välein. Näiden päivitysten perusteella voit tehdä paljon päätöksiä peltotöihisi liittyen. Usein kannattaa ottaa kollegat mukaan päätöksentekoon, kuten on myös hyödyllistä, että voit ilmoittaa kollegoillesi, että sääolosuhteet ovat nyt optimaaliset tiettyyn tehtävään. Sinulla ja kollegoillasi on pääsy kaikkiin sääsemän tietoihin, mikä auttaa teitä tekemään oikeita päätöksiä oikeaan aikaan, sen sijaan, että luottaisit vain mututuntumaan. Nähdessäsi pellolla sekä hyviä että huonoja tuloksia, voit palata säätietoihin ja analysoida tehtyjä päätöksiä. Miksi päätit kylvää sinä päivänä? Oliko maaperän lämpötila optimaalinen? Vai olisiko pitänyt odottaa vielä yksi päivä? Olisiko pitänyt ajaa kotiin pellolta, kun tuulen nopeus näkyy nousevan yhä korkeammaksi ruiskutuksen aikana? Säätietoihin käsiksi pääseminen auttaa sinua ja kollegoitasi minimoimaan epäilyt ja antaa tietoja, joiden perusteella voit tehdä päteviä päätöksiä. Tarkastellaan nyt mobiilisovelluksesta, kuinka helppoa on saada yhteenveto uusimmista sekä historiatiedoista. Kun avaat sovelluksen, näet viimeisimmät mitatut säätiedot. Näet sääaseman historiatiedot napsauttamalla sitä. Voit myös palata takaisin historiatietoihin ja analysoida aiemmin tekemiäsi päätöksiä. Filtsen sääasema lähetetään sinulle laatikossa, jossa on sääasema, kahden metrin pituinen teräsputki ja maaruvi, johon on kiinnitetty kiinnitystanko. Laatikosta löytyy asennusopas ja kaksi magneettia. Tarvitset sääaseman asentamiseen muutamia erilaisia työkaluja. Magneeteilla ja nippusiteillä varustetun pussin ja käyttöohjeen lisäksi tarvitset 10 millin hylsyavaimen, pienen lapion, ruuvimeisselin, sivuleikkurit tai sakset ja älypuhelimesi. Kun olet löytänyt sopivan sijainnin sääasemallesi, tarvitset lapion. Kun olet kaivanut pienen reiän, asenna maaruuvi. Ota sitten teräsputki esille. Avaa kansi. Ja kiinnitä teräsputki pienellä kiinnitysruuvilla. Kun teräsputki on tukevasti paikallaan, sinun on kiinnitettävä sääasema teräsputkeen. Kiinnitä sääasema tukevasti hylsyavaimella. Vapauta sitten maaperän lämpötilaanturi sivuleikkurilla. Kun anturi on vapautettu, ota magneeteilla ja nippusiteillä varustettu pussi ja kiinnitä anturi nippusiteillä. Tee ruuvimeisselillä pieni reikä, johon laitat anturin. Varmista tämän jälkeen, että reikä on tiivistetty kunnolla, jotta maahan ei jää ilmataskuja. Sitten pääsemme viimeiseen vaiheeseen. Laita magneetti keskusyksikön vasemmalle puolelle. Tämä käynnistää aurinkopaneelin päälle asetetun diodin, joka käynnistää sääaseman. Sääaseman asentamisen jälkeen sinun on ladattava FieldSense-sovellus, jolla on tämä vihreä logo. Kun käynnistät sovelluksen, sinun on etsittävä meiltä saamasi sähköposti, joka sisältää kirjautumistietosi. Pääse tälle sivulle kirjautuessasi sisään. Napsauta sitten oikeassa yläkulmassa olevia kolmea pistettä ja napsauta lisää laite. Napsauta nyt. Minun täytyy rekisteröityä ensin. Nyt sinun on syötettävä sarjanumero, jonka löydät itse sääasemasta ja saamastasi käyttöohjeesta. Napsauta rekisteröidy. Odota nyt 10-30 minuuttia, kunnes sääasema rekisteröidään. Tästä näemme, että sääasema on rekisteröity ja lähettänyt ensimmäiset säätiedot.